Joo, tää ei oo kyllä sitten todellakaan mikään kävelyvlogi, mutta mä oon joutunut käveleen pari kilsaa, että mä pääsin auton luokse. Arvakkaa mitä? Päätös on nyt tehty. Kädi laitetaan leima kuntoon ja sitä yritetään katsastaa kesällä. Eli tällainen video halusin ilmoittaa vaan, että mä oon saanut edellisen omistajan kiinni ja häneltä saa sitten paperit tähän. Eli tää on ollut hänen nimissään vielä viimeiset 4 vuotta, mikä tää on meillä ollut. Kun hän on siis meidän tavallaan tuttu, sedän tuttu tai kaveri. Niin sitä kautta ihan hyvällä lähtökohdalla lähdetään nyt projektiin liikenteeseen. Eli nyt kun mulla on se halli, niin mulla on siellä nosturi ja kaikki vermeet, niin mä ajattelin, että laitetaan se kädi kuulkaas vielä kerran leimosta läpi. Tai no siis jos se nyt kerran menee, niin samalla vaivallahan se leimaa sitten joka vuosi. Tässä ehkä innoittajana oli semmonen, että kun mä oon monta vuotta siis kattelun, mun mielestä tuli 2018 kesällä meille tää auto, eli kohta 4 vuotta sitten, niin kuin mökkiautoksi, eli tällähän ei ole 4 vuotta ajettu kadulla metriäkään, mutta tää on ollut tosi kätevä esimerkiksi istutushommissa. Eli kun on istutettu uutta metsää, niin tohon on saanut tavarat kyytiin, ja älä nyt jaksa sanoa, että oikeesti mä oon kävellyt 2 kilsaa ja mulla on akku tyhjä. Sain konepelli auki ja onneksi tulee jakoavain mukana, katsotaan mitä se nyt sanoo. Eli joo, saattaa lähteä käyntiin, akku oli vähän löysällä. Eli tai siellä oli korroosio, katsotaan lähtisikö käyntiin. Kyllä se kovasti yrittää. Kyllä se täytyy saada vähän tuorempaa polttoainetta meinaan. Kyllä se nyt on niin tukossa tuo järjestelmä tuolla 20 vuotta vanhalla dieselillä. Eli kun meillä on se hylätty pussi, niin sieltä mä löysin joskus pari vuotta sitten 20 vuotta vanhaa dieseliä. Ja sitä on vieläkin tankissa, eli se on varmaan nyt 22-vuotista kohta. Kertaalle jo niinku lupas, mutta nyt se ei sitten lähekään. No niin, kattokaas, hei, saatiin se käymään. Eli oikeastaan heti kun sammutti kamera ja odotti 30 minuuttia ja sitten hehkuttiin uudestaan, niin sittenhän se lähti. Oho, toi ei mennyt kyllä ihan kohdalleen. Eli kehrää kyllä kuin pieni kissa. Ai että se on hieno. Ja kattokaa mitkä maalaukset tässä on. Suomen lippu tossa konepellissä sekä toisella puolella, joskus itsenäisyyspäivän spesiaaliksi tein. En tiedä, pitäisikö nyt toiselle puolelle. Tälle toiselle puolelle tai perälautaan voisi vaikka Ukrainan lipun maalata tai jotain. Sais tätä tuunattua, katos nääs vähän sen. Ja täällähän on vaihdevivusto rikki, tai siis siellä on sellainen pusla, joka on näissä tyyppivika, niin se vaihteen etsiminen niin on paikoitelle vähän haastavaa, mutta kyllä se sieltä löytyy. Tai ainakin tällä kertaa löytyy. Eli lähdetään nyt sitten liikenteeseen ja kato, pyyhkiäkin toimii. Eli mikä olisi nyt suunnitelma? Hei, kattokaa, siihen jäi kaikki liat, ne on ollut tässä varmaan aika pitkään. No mut kuitenkin, mikä olisi suunnitelma kädin suhteen, niin mä saan tähän paperit todennäköisesti tänään videon kuvaushetkellä. Eli sen innoittamana mä lähden tällä nyt ajelemaan. Ja miksi tää oli tuo mettätien päädyssä, niin koitin täällä kelkkaa kiskoa, mutta se ei oikein lähtenytkään, niin ajoin kelkan pois, mutta kädi jäi tänne mökkitien varteen. Hyvä, että laitetaan välillä. Eli tässä ei ole isoja hommia. Tässä on semmonen pienimuotoinen ongelma vaan, miten mä saan tän hallille. Eli jostain pitäisi ehkä auton kuljetustraileri vuokrata tai lainata. Eli semmonen pieni operaation tynkäinen tässä on, mutta muuten niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa leivät läpi. Okei. Tässä kuskin lattialla on ihan syystäkin 2 mattoa päällekkäin. Meinaan tosiaan siellä on korissa sellainen reikä, että sitä mahtuu varmaan ainakin nyrkki läpi, ehkä jalka jopa tässä vaiheessa. Eli ruosten vaurioita totta kai näissä kädeissä on aina tosi paljon, mutta tekniikka on siinä mielessä aika huoleton ja tosi halpa korjata. Ja sitten esimerkiksi tuommoista alustan puslat, tukivarret sun muut, niitä saa aika hyvin. Saksasta varsinkin kun tilaa tarvikeosana, niin ei paljon maksa ja kyllä varmasti muuten kestää. Eli jos sinne joutuu puslia tai muita tukivarsia sun muita himmeleitä vaihtamaan, niin ei ole paha homma. Renkaat on ihan hyvä kunto, ne kesärenkaat ainakin näillä tän saa leimasta läpitteen. Ja sitten kun tän saa katsastettua, niin perinteinen akseliflippi taakse, eteen sitten säädettävät iskarit, tai ainakin semmoista vähän matalammat coiloverit, ja sitten vaan joku tyylikkäät, vähän leveämmät vanteet, niin tää on aika hyvä semmonen rönttä kesäauto sitten. Voisi täällä mökillä ainakin kuskailla vähän tavaraa. Se manaltaminen, niin se ei ehkä ole välttämättä maailman fiksuinta, mutta tulisi ainakin komeen näköinen. Ja kädi olisi semmonen hyvä, että kun tää saisi leimasta läpitten, niin tää olisi ihan sama, vaikka se aina seisoskin vähän pidempiä aikoja mennä. Tää lähtee oikeasti aina tosi hyvin käyntiin tää vehje. Ei niinku mitään ongelmaa. Ja katsotaan nyt sitten. Oho.
Täällä on hytti täynnä käsiä. No niin, päästi ojasta pois. Täytyy keskittyä tää mökkitielläkin, ettei vahingossa aja pois tieltä. Se ei oo kauhean hyvä juttu. Mutta niin, mitä kaikkea pientä kädiin, niin siis idea oli se, että mahdollisimman pienellä vaivalla ja rahalla saa sitä menemään leimassa läpitte. Eli mätä hommia on varmasti, eli toisin sanoen hitsaushommia. Se nyt ei oo sillä mikään ongelma, koska tällainen, niin totta kai paikkahitsausta täytyy olla vähintään yhtä paksuja ja vahvoja, kun ne on tehtaat tullessa, mutta sitten jos laittaa vaikka vähän paksumpaa peltiä kuin siellä alun perin on ollut, ja sitten siihen kunnon ruosteenesto pohjamaalit, niin ei pitäisi heti ainakaan olla sama paikka sitten ruosteessa. Varmasti on kaikkea pientä siellä täällä ja tuolla, mutta uskoisin, että niinku käytännössä eniten tähän menee vaan niinku tavallaan työtunteja, että rahallisestihan tää varmaan todennäköisesti tai toivottavasti ei ole kallis korjata, eli osia saa aika edullisesti, ja tässä nyt ei ainakaan tiedossa ole mitään kauhean isoja vikoja, et voi olla, että jotain alapaloniveleet joutuu vaihtamaan, vähän jarrukenkiä sun muuta, mut ei mitään ehkä toivottavasti sen dramaattisempaa. Eli tää oli tämmönen lyhyt päivittelyvideo, tai en mä tiedä oliko tää lyhyt, mä aika monta minuuttia tässä selittelin kaiken näköistä. Mut joka tapauksessa kädi saa uuden elämän, tää viedään hallille, katsotaan onko turvallista nostaa nosturilla ylös vai onko liian mätä. Eli sit kun tää on nosturilla joku päivä toivottavasti, niin sit nähdään se, että onko tää niinku ihan tekemätön paikka. Mutta luottavaisin mielin lähdetään katsomaan, eli palataan uuden videon merkeissä asiaan sitten kun mä saan kädi hallille. Ja tää olis kuulkaas tässä. Hyvin tää toimii. Toivottavasti saatais tästä upea kesäauto. Meidän osaan täällä aikareteen lähteä prätkälavalla kylille.